Moi kaikki, tänään pelataan Stumbleguys. Mä pyydän teitä, mutta se video, se spessu, niin se ei ehkä tuu. Mä luulen, että se tulee. Se mun mielestä tulee, mutta vois tehdä sitä ihan vielä. Ehkä sitten kun mulla on 320 ehkä, en tiedä. Niin. Tykätkää videosta, kommentoikaa ja niin. Ja sitten mennään vaan pyytäjän lähdetään peliin. Mutta yksi juttu. Tiedätte sen jutun. Miksi mun piti äsken päivittää, vaikka ei tullut mitään uutta? What? Niinku, what? Voitte kysyä kaikkea juttua, mitä... Ui vitsi, mä voin jotain. Mitä mä en jaksa katsoa, kun ei noin mun ees. Tuli. Vahingossa. Ota siitä. Oi vitsi. Mä oin välillä häviin. Mä sain karmon. Sain ihan oikeesti karmon. En mä jo. Miksi oli pakko tulla karmoon? No, niin mä sain karmon. Et tulee takas joku paha juttu. Eikä karmaa. Mä sain karmaan, ei jumaa. Pyydetään pelaa. Toivottavasti se tulee tai ei. Pääsee ainakin videolla, ketä tulee. Me yritetään voittaa ainakin. Se on meidän se, mitä me halutaan. Eikä voittoa. Mitä sä teet muuten? Teen sitä. Ei. Pääsenpä mä. Pääsinpä. En päässyt. Uniskamalla pitää laittaa teille. Sit vaan mennään tän kaa. Voitte pyytää kaveri, mä voin jotain hyväksyä. Mutta en ihan kaikkea voi hyväksyä. Koska... En. Mitäs vaikka video? Niin... Tiedätkö kanavaa ainakin ja tykätkää videosta. Se on kiva. Pitäkää itkä puhelu en mä tiedä mitä. En ehtinyt lukea.
Siitä ne nyt niin siitä. Ja siitä toinen. Ja siitä kolmas. Ui. Eikö täällä on mun kaveri? Ihan tunnen puhelinnumero on. Vitsi, mä en nyt halua soittaa, kun muutaman ääni ei kuulu. Ei. Suosittelen pelaaja sitten pelaa nyt Stumble. Eikä Stumble Guys. Oikeesti kirjoittaa sillä tavalla. Skillsia osailen. Ei. No en kyllä päässyt, kun en osannut hypätä. Näköjään. Valta pyydä. Taisin mä pyydän. Looseri Pro. En tiedä ketä on L9 11 ja Pomppalempi. Joku sellaiset on pyytänyt, jotkut sellaiset on pyytänyt. Frendei en pystynyt hyväksyä muita. Kattokaa mun 20 gimiä. Noit 50. Paranu, jos sä katot, niin tässä on mun nimi. Onks sä vähän gemei? Mä haluaisin tän. Tai tän. No, jos sitä katsoo, ei paranu. Jonkun verran mä haluaisin, niin saadaan jotain spooky skidi scary vielä. Jotain spooky dogi. En mä jaksais pelaa enää, mut tää video taisi olla tässä, niin nähdään ensi videossa. Se on 5 morot.